Mitkä sun mielestä on haastavimpia asioita, mitä suomalainen iho joutuu kestämään? Varmaan vuodenaikojen vaihtelu, kun on tosi kylmää tai sitten on tosi kuumaa. Ja sitten tavallaan se tasapainon hakeminen siinä, että miten hoitaa iho oikein siinä hetkessä. Millainen rooli ihohoidolla on sun elämässä? Se on vähän niin kuin välttämättömyys, mutta se on kumminkin myös nautinto. Sellainen niin kuin rituaali ehkä. Päivittäinen. Mites Madaran valikoimasta? Onko sulla jotain suosikkituotetta, jotain ihohoito- tai meikkituotetta? No ainakin meikkivoide on ihan ehdoton ykkönen. Jotenkin se koostumus ja se värimaailma on itselle sopiva kerrankin löytynyt. Ja ehkä toi Sossarja on sitten toinen semmoinen uusi lemppari. Mitä kauneus merkitsee sinulle? Tasapaino. Mites voisitko paljastaa meille jonkun oman kauneusvinkin? Uni ja jooga, mutta seksiä mä en kehtaa sanoa. Millainen on suomalainen iho? Suomalainen iho on varmaan yleensä tai usein pintakuiva, herkkä mahdollisesti. Millainen rooli ihohoidolla on sun elämässä? Kyllä sillä on tosi iso rooli sen takia, että mä en tykkää hirveästi käyttää meikkiä, varsinkaan meikkivoidetta, niin se, että mulla on hyvä pohja, eli että mun iho voi hyvin, voin sanoa toi uudestaan, eli se, että mun iho voi hyvin, niin se on se tavallaan, mistä se kaikki lähtee. Mä en niin kuin hirveästi välitä itse niin kuin puunata mun ulkonäköä. Mä tykkään olla aika luonnollisena. Yleensä ei ole hirveästi meikkiä, niin silloin on kiva, jos iho näyttää hyvältä ja terveelliseltä ja kuulalta. Mites, onko sulla jotain erityistä kauneusvinkkiä, jonka sä haluaisit paljastaa meille tänään? No, less is more. Musta tuntuu, että monen iho on herkkä tai herkistynyt just sen takia, että me luullaan, että meidän tarvii tehdä hirveästi iholle, mutta ja ihon kanssa näprääminen on hauskaa, mutta jos on perushommat kondiksessa ja ymmärtää, miten iho toimii, että sitä tulee kosteuttaa ja sen jälkeen lukita se kosteus siihen ihoon, eikä se tule puhdistaa liikaa, niin oikeastaan se ei ole sen monimutkaisempaa, eikä sitä kannatakaan tehdä sen monimutkaisemmaksi. Miten sä viihdyt sun omassa ihossa? Mä viihdyn kyllä tosi hyvin. Ja musta tuntuu, että mä oon nyt myös oppinut hoitamaan sitä sillä tavalla, että se... Mä oon oppinut lukemaan erilaisia pieniä vihjeitä siitä, että mitä se aina välillä kaipaa. Niin mä viihdyn kyllä oikein hyvin mun ihossani. Mitkä on sun mielestä haastavimpia asioita, mitä suomalainen iho joutuu kokemaan? Saunassa käynti, erilaiset säätilan muutokset ja ehkä sit myös se, että unohdetaan hoitaa itseään. Millainen sun mielestä on suomalainen iho? Se on hyvin erilainen eri ihmisillä, mutta yleisesti voisi sanoa, että se kaipaa koko ajan jotain. Että ehkä voisi hoitaa vähän enemmän, kuiva kenties. Onko sulla jotain suosikki Madara-tuotteita, mitä sä käytät? Joo, mä käytän Sossarjan voiteita kosteuttamaan, mutta sit myös tosi tärkeä on CC-voide. Se on tosi hyvä. Mikä on miellyttävin tunne, jonka sä saatat kuvitella, joka sulla tulee mieleen? Sellainen lämpö ja pehmeä turvallisuus. Milloin tunnet olevasi kauneimmillasi? Puhtaana. Ehkä saunan jälkeen.